Jos kylmää hanskoja, jos kylmää hanskoja, niin ei voi laittaa päälle käsiä. Jos kylmää hanskoja, jos kylmää hanskoja, niin ei voi laittaa päälle käsiä. Jos pilvet väistyvät, niin vettä saataa jossain muualla. Jos pilvet väistyvät, niin vettä saataa jossain muualla. Jos kylmää hanskoja, niin päälle ei voi laittaa käsiä. Jos kylmää hanskoja, niin päälle ei voi laittaa käsiä. Jos kylmää takkia, se täytyy viedä sisään lämpimään. Jos kylmää takkia, se täytyy viedä sisään lämpimään. Jos kylmää hattua, niin silloin varmaan sen mustaa koiraa saa. Jos kylmää hattua, niin silloin varmaan sen mustaa koiraa saa. Jos kylmää takkia, se täytyy viedä sisään lämpimään. Jos kylmää takkia, se täytyy viedä sisään lämpimään. Jos kylmää hattua, niin silloin varmaan sen mustaa koiraa saa. Jos kylmää hattua, niin silloin varmaan sen mustaa koiraa saa. Ostaakohan me leikki sinun kanssa? Kun sinä sanoo, että lähde nyt leikimään se aidan kanssa, niin se tottu sinuun. Osohan tuo minun kanssa olla. Mitä? Sinnekö sinä sen pallon viet? Sinnekö sinä sen viet? Mennään mehtään aidan kanssa. Mennään. Kyllähän tiellä on nättiä. Se taisi sanoa, että jos me viittisin jotain tuuvan vielä tonne kukkamaljakkoon lisukkeen. No potkastaan pallo. Potkastaanko vai heitetäänkö? Älä hyppi pielle tuo koira. Mikä se tuommoinen on? Pielle hyppi. Iällähän vesi lorottelua paljon. Kylläpä männökki. Se männö tuonne putkeen näköjään. Mie en olekaan käynyt ennen tiellä metässä. Tämähän on mielenkiintoinen. Mikä sinulla siinä on? Mikä tuo on? Onko tämä kukko? Oho! Mitä se teki? Mitä se teki? Elää nyt pure minuun. Hyvänen aika. Minun vähän pelottaa tuo koira. Vähän pelottava koira on. Onkohan tuo minun kaveri vai ei? En tiedä. Sinä kyllä sanoo, että se pelkevää kaikkia, mutta vieraita ihmisiä. Mutta minähän en ole vieras. Minähän on melkein talon väkkeä. Onhan se minut nähnyt? Tuolla, noin tuonne. Menehän hakemaan. Onko täällä jossain niitä mustikan varpuja? Oi, perhana männö hame! Näitähän me ajattelin kerätä. Nämähän on mukavia. Että kun laittaa kukkavaljakkoja jonnin muun risuun sinne tunkasta. Eiköhän sitä nätti asetelma tulee. Eiköhän. Miten hattuputto?
Saatko sinä kirrisuja? Mikä se oli? Mikä se oli? Tuo ei ollut meidän rassaus. Pitääkö minun mennä piiloon? Pitääkö minun mennä piiloon? Toki koira vaan ihmettelee, mutta ei mitään. Mitään, tule puolustamaan minua. Mitä jää mennä tuonne kuusentaa piiloon? Se on nähnyt se ennen, niin herra jäsa, uskallanko me kahtoo enää? Miten mie pääsen pois täältä? Miten mie pääsen pois täältä? Kauheeta! Kaikenlaisia niihin nimme tässä on! Ei se minua pelkää. Ei se minua pelkää. Ei. Se on mun kaveri. Tai sit se on Saalin. Hyvä. Tai sit se on Saalin. Hullu akkahan se olikin. Hullu. Ollaan vaan myötällä me tässä kahdestaan. No. Mitäs hätää täällä on kaikille? Täällä on niin ihmeellinen meininki ollut päällä tässä. En minä tiedä. Aila on leikkinyt täällä metässä ja mie käskin sen käyvä Amalian kanssa noita, tai siis Amalian käskin käyvä noita varpuja tuohon maljakkoon, mutta hirveen juoksun ja huuvon kanssa tuli ja meni tuonne. Joo, omaan kämppäänkö se karkasi? En minä tiedä, kai se sinne meni. Minä olin kahvitkin keittänyt valmis. Lähettä myö juomaan. No lähettä myö juomaan. Tulehan Ailakin sieltä, tulehan. Lienet leikkinyt jo tänä päivänä aika paljon. Mikä? Mikä? Sinun pitää näytellä, hei. Sinun pitää näytellä. Älä mä näytellä.